Mikä kysymys, mitä vittu nuo lostit on vailla, että mitä vittu ne töpöttöä tuossa, niin sitten, jos mulle käy pujottaa, niin lupa lasetta. Mitä vittu hippeä tää juoksee pihalla? No, en tiedä, ei ole lotti tosi toisena vuonna. Oho! Olitte, oliko täällä jotain asiakkin? Joo. Tavalla. Hyppääpäs maahin polvilleen, kiitos. Mitä ja samat sinne kavereille kanssa, että tota, saa, on lupa hypätä maihin. Luuletko, että ne käsiä hyppää pystyy maihin? Käsiä pystyy. No mitäs työ ootte vailla? Sano radiotta kavereille, että nyt olisi sopiva aika hypätä maihin. Mitä vittua? Tippuu päätä vai haluat sen? No annapa paukkuun vittu sitten, jos siltä tuntuu. Oot se ihan vittu oikeastaan? Ole. Vähän sinun kiinnostaa no, kerrallaista elämää. Kyllä. Anna paukkuun vittu. Sano nyt niille, että vittu hyppäävät maihin. Että eivät oo tässä tulilinjan eessä. Sä käy sanoppa, sä olet heille ihan itse. Tulo radioyhtymän päässä kaikki. Mistä sinä sen tiedät, että onko? Jauhaa koko ajan radioon tosiaan. Teillä on helvetin hyvää infon kulku. Kaksi aijaa takaisin tilojen sisällä. Mitähän vittuu työ nyt teet? Turpas kiina tottelee. Niin, siis mitä minun piti nyt niinku tehdä? Mennä polville vaan? Ei tarvi, kun sanot vaan kavereille, että nyt pitävät turvat kiinni ja pistävät päät alas, että ei vaan kun päätä kohti. Turvat kiinni kulma ja päät alas. Mielellään silleen niinku maahan mitä? Asti. Eikä puhu sinne radio eikä puhelime yhtään mitään. Ei sillä mitään väliä. No sillä, että tota, nuo lasit on aika herkkiä, että paukkuu sinnekin sisälle, jos eivät nyt pistä vaan päät. No ne ei oo kyllä kovin herkkiä nuo lasit. Kuka vittu tuossa ulkopuolella seisos kelleen kuin mikä idiot. En minä tonne asti näe, kuka vittu toi on. Eiku vaan pojat, pistäkää paukku tonne. Tapio. Joo, Tapio. Ampukaa niitä, ampukaa niitä. Mitä vittu ne tekee? Ampuu kerran. Ampukaa! Vittu on määlyt, me ei pääse vittu karkkuun vielä noin. Kaikki lostit maassa niinkö? Loistavaa toimintaa. Hyvää. Vittu näin. Mikä vittu tässä oli taas per... No en todella tiedä mitä vittu nää vittu. Kaikki lostit maassa, hyvä. Ei ole kaikki vielä. No ampukaa niitä! Yksi taitaa luikkia jossain vielä. Säkki ottaa hatket. Meillä on kaikki ylhäällä vielä lostitatin. Rannalla. Meni sinne rannalle. Joo, tiedän rannalle. Vittu, kun ei oo asetta. Joku ampuu ratatietä. Se on losti. Saisiko jelppiä? Tulossa. Tule tänne taloon. Mulla on ollut sitten katkattu haulikko taas. Minä ajan punaisella autolla joku vitun kaukokiituri ja minä on tulossa. Ja punainen auto ja millä mä tulin sen takavuoksi. Se ei Ampuu rannan puolelle. Joo, tulossa. Tää keittää vittu tänätte auto. Missä se on? Kuka tää jossakin rannan puolella. Kuka tää teidän perässä oleva kaveri on? En tiedä, ammun kohta kaikki. Ampukaa vaan vittu lostin liiviä, jos näkee, niin vittu ampukaa. Täällä ei ampunut ketput kun lostit nyt. No kuka ne ampu ne lostin kaverit sitten? Minä ammun kaks! Ne alkaa ampua meitä, niin me
No niin oikein, vitu hyvä. Onko se rannalla vai rantatiellä? Ei, siinä viimeisellä tiellä, mikä niinku täällä paleton puolella on. Minä olen tulossa täältä pohjoisen päädystä. Millä se liikkuu? Kävelen todennäköisesti. Kasan punaisen auton vei. Minä vein. On hyvä. Se on paskana tuo. Ilmoitelkaa vaan lokaatiota, jossain puskossahan se istuu. Joo, mä koitan nähdä sitä jostain. Wanted dead or alive. Se on jossain täällä. Joku ampui. Nyt en osaa sanoa missä se oli tarkalleen mun eessä jossain. Elikkä täällä niinku sheriffin puolella rannan lähistä. Kenen toi harmaa krammeri? Mä. Jaha, ja Lostillekin sitten vittu samaa hommaa tai? No ei oo niin pahasta. Tästä ollaan puhuttu, nyt minä puhun radio. Tästä on Vinskin kanssa puhuttu. Meillä oli epäilys, että siniset ja Losti työskentelee yhdessä. Joo, no niin mökki vittu ruvettais tästä ristirunkkaamaan kerran, että nää ruppaa työskentelemään yhdessä. Me ollaan Vinskin kanssa tästä on puhuttu kahden kesken. Aikaisemmin en ole puhunut vielä kenellekään, mutta meillä oli epäilys, että Losti ja siniset työskentelee yhdessä. Täällä juoksee. Missä? Ammu se! Missä se juoksee? Älä vaan, voi vittu. Kato vittu liive. Se on komista tuossa kallion pihalla tiellä. Vittu sideohras on kiitos. Missä se? Vittu ammuttako te vittu toisianne siellä jo? Missä se nyt on viimeinen näky varmaan no, näköhän vaan? Viimeinen näkö on vaan tuon rannalla, mutta tässä jos se juoksennellaan vähän pitkiä pois. Rannalla vai rantatiellä? Eikö se ollut rannalla? Eikö ollutkin? Ei kun rantatien yläpäässä sinne. Okei. Seriffiasema päädyssäkö? Joo, siellä puolella. Kuitti. Meikäläinen on salonkämpällä nyt. Joo, mä oon sun takana suuri mitä lammaa. Vittu mitä sähäläistä. Voi jumalauta. Kuka on tuolla kuistilla? Kuka on kuistilla? Minä oon sun alapuolella. Joo, näin sut. No, allo. Paljon parempi. Kerro. Salo. Minä ammun kaksi Lostia. Tapsa lähti kanssa muun muassa sitä haulikon. Mistä sinä ammuit sen? Vittu juoksin sen saatana viereen ja ammun molemmat. Perkeelee! Oikein vittu. Sama kyytiä palata talle. Mulla ei oo ajoa neuvoa tällä hetkellä. Se ei yks Lostin kaveri on vittu luikkinut jo ihan vitun kauas vittuun tätä. Ei sitä nää. Mä et se ei oo ampunut. Mäkään oon ampunut, mä vaan käyn kurkkaan. Oho. Minäkään oon ampunut. Elikkä minä ja Jackilla ampunut. En ainakaan näe poliiseja. Minäkkä tässä on kaksi Lostin kaveria makkaa tässä, missä loput on? Sitä vähänkin. Loput on todennäköisesti mennyt, tiedätkö, teho tädeille. Joo, kuitti. Koska mä näin kun nää tipahteli tähän kun dominopallot tai dominopalat saatan. Ei kun poliisit onkin kerhon parkkipaikka. Niin onkin. Minä tiputin siihen kerho
takakaulikolla. Niin, eli niin, kentä nyt on varmaan kolme tipahtanut ja yksi on hengissä jossa. Joo. Oliko niitä neljä vai viisi? Mitä Losti haluu sanoa? No ei se ollut mitään muuta kuin ottaa oikeastaan että terve ja sitten tota, että mene polville siihen ja sano noita muita, jotta me ei tiedä vittu mitä ne sanoo. Joo, Mitski. Siis me sanoo, että me polville ja sit se kysyy Vallulta, että kiinnostaako sua tuon verran sun kerho ihmiset tai kerho asia. Ei kun niin, se sanoo, että käske kerholla sitten koo polville, me sanoo, että me ei tuommoista käskyä anna. Sitten se vaan sanoo, että no ei muuta kuin luoti ja sen jälkeen mä aloin ampua niin. Pinski. Juu, meidän epäilys meni ihan oikein. Kyllä, tietysti Makko pyysi mua lähettävä Tapsalle terveiset Kustasen päälle ja sanoi, että Makota terveisiä, kun meidän teen Kvesilössä. Anna palaa vittu. Mitä? Mieltä pressaa sen kesun VP? Kusanna päälle. Anna mennä muu itti. Oltiin tässä asiassa vittiskin oikein. Terve! Mitäs siihen haluaa? En mä mitään halua. Mulle tultiin juttelemaan. No, no päivän jatkoja. Mulla rapiisi tässä okay, moi. Moi moi. Oh. Tappu tulee palata. Kuka kumpi? Niin joo. Joo. Aion polttaa nää pyörät. Yksi henki. Joo, niitä tuli yhtänsä se Niin, pitääkää valmius, se yksi Losti on vielä elossa täällä jossain, pitääkää valmius sille. No niin, lähti hän. Jos lippaita enempää, niin olisi... Kaikki olisi jäänyt. Vittu, mä otin viis, mulla on kaksi lipaa sitä vittua haulikko tässä. Tuokaa useampi järkön. Mähän. Lähteekö pyörärivien? Lähteekö pyörärivien? Jee, motherfucker. Voitaa mennä pappi. Laitaanko kaikki lähekkä? Ei tarvi, kun nää tästä luikahtaa. Malli, jos kysyy, niin tankataan vaan. Siinähän kysyy, jos kysyy. Rantatiellä ajoivat just rantahiekkaa pitkin ja menivät isolle bensikselle päin mehtä. Yrittävät ehtiä. Me annan pyörällä vähän liekkiä siihen. Menivät meitä aika vierestä. Et jos mua ei rupe kuulu mitään, niin mä oon jäänyt sitten kiinni. Anna vaan liekki jo. Anna paukku. Pistä. Keijo liiku. Ja polli hitto se tieto. Mä olisin silloin räjähtäisin. Missä on tuo? Terve! Welcome to Paleton Warrior, vittu. Joo. Joo, siniset ja Lostit hyökkää meitä kohta, että vieläkö haluat kerrottua mitenkään? Jaa, että sellainen. Joo, niin ne tuli jo tuohon luotia heittämään. Siinä ei pötköttää. Niin ne pötköttää. No. Ikävä, että sattukin tämmönen vahinkopalo.
Joo. En tiedä sitten, että näkikö toi kopteri, että te poltitte. Eipä sillä ole mitään merkitystä. Jee. Oho. Jacki, miten se on se muuten se kauppiaan laite? Itse tsekkaat se. No missä välissä? Joo, no, käyn vaikka nyt. No ei mä nyt oo menossa. Odotellaan. Mikä takia sulla on, kun mummon kalsarit päässä? Odotellaan, kun vähän palettu rahaa. Sen takia. Tää on hyvä vasta. Mä käytän tätä uusia. Mä voisin ottaa vaikka viiskin kasta. Moro peliä. Vähä peliä. Itse vissinkin jään ulkopuolelle tästä keskustelusta. Ja et, kun tulet sisälle. Vittu me ei kanna mitte muuten jatkossa kuin SNS tarreillu. Vittu kaikista paremmat pistolit SNS tarreillu. Aika kyllä hyvä. Hei, mä oon kantanut tätä pitkän päivän. Miski? Ei petä. Onko sulla jotain... 60 ammusta ja kolme kuolettavaa. Hyvä saloa. Niin. Ei vittu. Sä olet sen aikaa tuolla. Hakemaan mua sitä sun kämpän kulmat. Joo, mä tuon siihen tuonne mun yks saksan rätkän, niin mä tuun siihen hetki. Salo, aina kun sulla on kakspiippunen, tai siis tommonen vittu kakspiippunen, kun vittu kahden käden aseen, niin pidä sitä aina se kädessä, kun kerran on. Mä ei tiedä, että kuka tuosta ovesta tulee seuraavaksi. Sitä ei kyllä oikeesti tii. Niin pidä se aina kädessä, kun se kuitenkin nähdään, että se sulla on. Vittu ei mitään muistikuvia enempää. Terve! No niin, nyt puhun kaikille presidenttinä nyt silleen, että nyt alkaa tilanne mennä siihen, että meikäläisen niin kun vittu hermot alkaa olemaan aika tiukalla tämän tilanteen suhteen. Niin sinisten, ja tuo Lostin homma ei vittu mitään käsitystä, mistä tää tuli. Me epäiltiin jo Vinskin kanssa jo pari päivää sitten, että näin on. Niin. Ja nyt se osoittautuu mä Vinskille sanoin, että pidetään tää juttu vielä omana tietona. Jos käypi ilmi, että ne on sinisten kanssa yhteistyössä, niin meillä löytyy frendejä ja sitten löytyy niitä niin ihan helvetin paljon. Ja sitten tää kaupunki on vittu semmonen, että Tortu Keskimaa number 2 on tulossa. Sitten, nyt alkaa vähän tuntua siltä, että niin, se on. Niin, alaskakki tuu tuntumaan. Minä pelkästään ihan vitusti. Oliko tällä kukkaa silloin, kun oli Tortu Keskimaa? En. Niin, joo. No. En tiedä olinko, mutta voin olla, että olin poliisissa. Hmm. Ja se oli semmoinen helvetin luotitaistelu, että silloin ei niinku... Se oli puoli kaupunkia mukana siinä räiskässä. Ja nyt on koputella aika helvetin lähellä sitä hommaa. No. Tällainen varoituksen merkki, että poliisi tulee nyt vissiin isosti. Isosti kerhollekko. Joo, tossa on yksi grangeri, missä on täynnä. Siellä oli vissi 5-2 ja muita kumppaneita, ja sitten tuli se Buffalo sinne. Kuitti ilmoitteli, jos näyttää, että tulee sisälle tarkkaille tilannetta. Jes. Moi. Poliisit on mahdollisesti tulossa sisällä. Jos ne nyt alkaa tänne tulla, niin sitten jokainen konstaapeli, mikä tuosta ovesta tulee vittu, niin ei tule hengissä. Selvä, mä otan vähän panoksia lisää. Mä menen kukkapus. Et mene vielä yhtään minnekään. Nyt on selvitettävä tuo Lostille nimittäin, että sitten tehdään kostoisku tähän liittyen, että mitä vittua tuo aikaisemmin meinasi. Meillä ei ole nimittäin ollut mitään riitaa sen silloin, kun ne on sovittu nuo asiat. Ja nyt tää tuli aivan puskista. Jolloin onko kellään mitään muuta järjellistä selitystä sille, että miksi Losti on hyökännyt tänne tänään muuta kuin toivon, että meillä on riitaa sinisten kanssa? Niin. No miettikää päivä. Meillä ei ole muuta lippaita kaapissa. Ei ole. Minä käyn hakemassa kohta vitusti lissä. Minä... Juu. Miettikääpäs, mitä säkin kanssa puhuttiin eilen. Et mitä sinne sittenkin siellä perkele edessä ajelemassa. Juu, juu. Siinä on ollut pari lostia tyyppiäkin. Oli. Niin. Oli. Jos ne nyt lähtee tällä linjalle, niin kyllä meillä ystäviä riittää. Ei se ole siitä, ei meidän tarvi helistä. Sitten annetta vittu isommalla mitalla takaisin, jos tähän lähettää, että nyt on ruvettaa niinku pari jengiä meitä vastaan nostaa aseita. Nyt nimittäin ihan oikeasti, nyt menee kuin puolin nurin. Nyt ei enää sitten seisoskella tuossa kerho edessä ja poltella norttia. Nyt on vittu jokainen jantteri vittu, ei ole ilman asetta kerholla.
aina on joku vitun kaveri vittu haulikon kanssa tuossa etuovella. Ja parhaimmillaan myös takaovella. Tietenkin minua harmittaa yksi juttu. Mm. Tämä haulikko kestää ladalta niin saatana kauan. Niin. Poliisit, jos tänä iltana, tänä erinä näkymässä, niin muuta, että on minun ovet kiinni. Mä muutan joka vitu ikinen konstaapeli, mikä sieltä ovesta tulee sisälle. Niillä ei oo vittu perusteita, vittu sen rupee rynnimään meidän vittu tiloille sillä, että jotkut muut käy pitää vittu ammuskelemassa, niin sitten annetaan vittu samalla mitalla takaisin. Nyt ei enää leikä. Joo. Sama mitä aamu 7 sillä. Just se näin. Joo. Siellä on nimittäin, siellä on tarkkailija nyt pihalla. Kuit. Se ilmoittaa jo sen talkkoa rynniä. Ja sen takia miksi Pirjo on tässä, niin Pirjo on VP:n muija. Joo. Niin sitä ei, sitä ei tiedetä, että mitä ne nyt aikkoja. Samoin Keijo, jos sulla on se emännys vielä, niin mitä ne aikkoo tehdä sille? Mä otan sen aina huosti. Mm. Mä sitä tonne ulos viittiin jättä. Tai ei se ole hereillä onneksi. Sitten ruvetta tekemään sillekin, ettei mua ruvetta aseistamaan näitä meidän ystäviäkin. Niin. Ja nytten sitten ihan turhaan ootella mitään vitun bonuksia. Kaikki rahat, mitä meillä on, niin menee aseisiin. Juu, menne. Ei. Ja tuota... jos jollakin on kakkasta, niin tuota... Mä käyn tarkistaa yhden meistön tässä heti, kun tilanne vaan sallii sen, niin Vinski lähtee mukaan. No, niin, mulla on se 102 kiloa. Joo. Ja mulla on joku mutta se, ehkä että... 60, ja kerholla on kyllä mun mielestä melkein 300, 250 ainakin. Niin jos sieltä irtoaa jotain, niin kaikki otetaan. Jos teillä on ystäviä, kello on aseita, niin nyt ostetaan kaikki aseet. Nyt laitetaan nyt niinku oikeasti sitä isoa kalipperiä ja sitten liikennettä. Mulla on omassa takkaa pari pistolia ja PDV löytyy vielä. Makko on tuosta tänne pohjoisen purungon kanssa ja Makko tietää asekaupan, niin se lisää se kaupankin. Makolle voi infota tämän tilanteen, mikä tilanne on. Ja Makolle voi sanoa, että aseita nyt tarvitaan. Nyt nimittäin on niinku, nyt ihan oikeasti tämä. Minä olen ikinä toivonut, että tähän mennään, mutta nyt tämä alkaa mennä siihen. Keijon kanssa vissiin oltiin tuossa aikaisemmin keskustelussa jossakin viesteissä kanssa. Olin vissiin kertonut Keijolle kanssa siitä kaupasta. Ja kyllä. No hinnasta siitä luetsemetriä. Joo, niin sä näytät laittavan tuossa viesteissä. Huomasin, kun äsken kattelin puhelinta tuossa. Nyt on kaksi kauppaa, jossa on lähes samat hinnat. Makko, ei. Allo, se on Makko. Se on lähes samat hinnat nyt. Kop. Jees, Makko, tuu siinä. Joo, tervetuloa. Täälläkö ristirunkattiin? Joo, ristirunkattiin, juu. Siellä on tullut, pojatkin voi tulla. Voi tulla. Kyllä. Me voin selittää teidän pojille tämän homman. Los, saatiin pari Lostin poikaa tuohon pihalle äsken haulikon. No niin, tuommoista meikä kattele kyllä. Elikkä tilanne on se, että me oltiin viettämässä Kekkosen polttareita täällä ja siniset tuli keikkaamaan tässä kaikkien taskut. Ja sitten vielä Kekkonen puukotti yhteen ja ampui Kekkosen siihen. Elikkä perkelitte Kekkosen. Joo. Me käyttiin sinisten kaappia vetämässä. Allo hiljaa. No. Makko, kun sanot, sä et kato ristirunkkaista, minkälaista ristirunkkaista sä et kato? Tuommoista, että lähdetään sinisten varjolle kostamaan jotain juttuja tuohon, kun ei itse pärjätä. Se on vähän tää, että ihan 100% varmaan ei ole, mutta kun Losti on tavattu muutamassa tuommoisessa tilanteessa, missä meillä on ollut tilanteita sinisten kanssa, niin kappas kummaa, 1-2 siellä pyöriikin Losti pyörimässä ihan kolmantena jalakana. Ja nähty tilanne äsken, niin mitä tuossa tapahtui, että Losti seisoo pyörien vieressä rivissä ja Allu meni sitten kaahtumaan siihen, että mikä homma, ja ainoa mitä kuulin, että Allu huutin vaan radioon, että tai siis olin tuossa aulassa ja kuulin, kun pääsi luotia satamaan tuohon ovi ihan vittuna, ja Allu huutin, että
saa ampua, niin nappasin kaapista haulikon, mikä ensimmäisen kätteen tuli ja juoksin pihalle ja ammuin kaksi lostia sen pihalle. Ne laittoi meille ensin viesti, että halutaan jutella ja sitten minä menin juttelemaan niiden kanssa, kun oli tuossa kerran vastapäätä ja sanoin jätkille, että nyt valppaana. Menin juttelemaan ja sitten sanoin, että nyt sitten, että nosta kädet ylös. Sanoin, että mitä vittua, nosta kädet ylös tai mä ammutan nuo kaikki. Sitten että no nostin kädet ylös ja sanoin radioon vittu, että menevät kaikki polvimme. Sanoin, että tuommoista käskyä minä en voi antaa. Mm. Ja sitten tota, ne alkoi selvä, haluatko, että mä ammutan kerran? Sanoin, että vittu teette, miten teette, mutta minä en voi tuommoista käskyä antaa. Sitten ne nosti pyssyt esiin ja rupesi ampumaan ja meillä oli onneksi väijy siinä. Oliko Lostilla isoja asioita? Jukke, tuu tänne pohjaan. Ei, mun mielestä pistoleita oli mukaan. Meillä on Lostin kanssa ollut hyvät välit tähän asti, tai siis ei ole hyvät välit, mutta ei ole ollut mitään semmoista niin kuin kismaa. Me ollaan sovittu ne asiat, mitä on. Mm. Ja nyt tapahtuu tämä, kun me ollaan Sinisten kanssa, Sinistiä vastaan pistettiin isosti vastaan. Niin nyt sitten tapahtuu tälle. Niin mistä tähän tämä ei mahtaa johtua? Ja sehän tiedettiin, että ollaan täällä kuuntelemassa kiimalaista. Silloin kun Tapsa oli meillä, niin sehän antoi koko ajan Sinisille tietoa. Koko ajan antoi tietoa vittu meidän hommista. Niin nyt sitten tapahtuu tää, niin mitähän tää sitten on? Joo, kuulostaa kyllä juurikin sille itselle, että... Me justi saatte sen jätkille sanoa, että sitä alkaa mennä siihen, että Lost ja Siniset yhdistyy, niin kyllä meillä kaverta riittää. Joo, eikä se niinkään se itessä, että jos tekee yhteistyötä ja muuta, mutta se, että miten on itse oppinut henkilökohtaisesti Lostia tuntemaan, niin niillä nyt missään vaiheessa ei välttämättä ollut resursseja lähteä mihinkään tietynlaiseen sotaan ketään vastaan, mutta nyt tuntuu sille, että ne Sinisten varjossa tuossa kostaa omia hommia ja tuo... No niin, vähän näyttää. Oo. Oh. Että semmonen tilanne. Ei hyvä. No ei todellakaan, ei vittu millään tavalla hyvä, on vittu todella huono. Samat, jos tiedät sen, että scratch my back, my scratch your back. Mm-hmm. Ja sitten Jokke, se ei ole mitään tekemistä. Kiimalainen. Jotain tietoa tuosta tästä violetista lampusta. No niin. Missä menee violetti lampu? Jos se on violetti, niin sit se on ok. Mutta jos se on sininen, sit se ei oo ok. No mut siellä oli semmoset sinisiä hommia. Muista mainita, Ne on frendejä, Siellä on paljon paremmin. Muista ottaa huomioon se, että ollaan myöskin tehty aika paljon havaintoja myöskin valkoisista ajoneuvoista ja tähän, että täällä paletossa pyörii ylimmäisiä semmoisia valkoisia autoja. Niin. Valkoinen Italia oli muun muassa tänään tavoitettu tältä. Terve. Kyllenkin voisi heittää ajan tasalle tästä tilanteesta, että mikä täällä on. Kun mä en usko tätä niinku... No voin selittää uudelleen. Kerro ihmeessä. Elikkä me on... Sen mäkin tiedän. Kyllä on aseparastoa. Juuri kun jatketko sitten löytänyt yhteisen päämäärän siinä, että... Yhteinen kohde ja ketä alkaa härnäämään. Nyt en tiedä mitä mieltä perkeleet on tästä sitten, kun ne... On tavallaan perkele... Ne pysyy neutraalina. Niin, mutta kun se on sitten, että miettikää, että mitä siinä tapahtuisi tänään meidän kerholla. Sanotaan näin, että Kekkonen olisi varmaan valmisahtia mukaan, mutta siellä ei kyllä nämä muut varmaan uskoa. Niin, saattaa olla, että ne vähän pistää hanttia siihen. Se voi olla, joo. Mut ne nyt tuntuu olevan vähän suuttaneen vähän... Mä en turhaan pyydä apua. Sieltä sun täällä. Sieltä vissiin keskimmästä loppuu tekeminen kesken. Näinpä. Joo, kun olisi ihan kivaa välillä vaan ajaa vittu prätkällä ihan rauhakseen tuolla ja laitella moottori pyöriä ja viettää ajotapahtumia, mutta ei vittu, kun koko ajan vittu tuu pitää olla paukuttelemassa. Ja joo. Sitten monesti on tilanne se, että vastaava osapuoli ei ole mitenkään kykenevä neuvottelemaan asioista, että se on aina... Niin. Jos neuvotellaan jostain, niin sitten se lopputulos ei ole pitävä, että jos sovitaan jotain, niin... Niin. Se sitten alkaa rakoille, niin se on kanssa. Tätä aika yleistä. Pöytäri kautta. Tai joo, kyllä tuli yllätyksenä tämä. Niin. Kämärä soittaa. No mitäs kakee? No morjesta. Tulihan juhliin mukaan.
tota, niin, tässä on tullut ihmis. Vähän kaiken näköistä, mutta tota, niin, oliko sulla jotain asiaa näille? Ja... ei mitään. No, mä soitan sen myöhemmin. No, siis sanotaan, että tota, et mä itse tota noin, heräsin teholta tuossa, kun oltiin oltu kolme sinisten tilalla, ja nyt taas siis, kun niin lostin tasaamuskelemassa meidän tilalla, että hyvä kysymys, niin. Tota, tää on, niin kuin, tervetuloa tänne pohjoisen vaan juttelemaan. Laulutaan kumbajaa ja grillataan ringissä. Teitäkin ampuro, okei. Okay. Joo, no sanoppas sille, että tulee käymään sitten täällä. Joulassa. Alku sanottu käymään täällä. Tulkaa tähän, no niin, nähdään kohta, moro. Pyksyt on purut kuulemma Krovenkin purukkaa, siellä on kuulemma ihan töissä sekamelska etelässä, että jengit soti kesken. No niin. Kroven porukka on ammuttu, niinkö? Porukka on ammuttu sinisten toimesta. Kuka soti? Sinisten toimesta on ammuttu Kroven porukka, kämärä soti. No niin, kiitoksia tästä. Nyt voi sanoa, että se on tammikovella. Tämä on nyt on niinku ihan, elikkä vielä kavaraatko minnekään. Porukka ei liiku minnekään, antaa yhden soittaa puhelun soittaa, no, mutta... Mitä se Kake sanoo? Vinski. Kake sanoo mulle, että pitää vittu etelässä tapahtuu, että siellä niinku jengit tappelee keskenään. Onko se tulossa tänne? Ollaks mäkin? Juu, ne on matkaa tänne näin. No niin, selvä. Ternu sanoo mulle äsken, että ne käy keskusteluja. Joo. Mitä? Etelässä jengit tappelee keskenään? Sitten mä tietysti siis tampunut niitäkin, vaikka ne on no. Tehnyt mitään niillä ja tämmöstä, että kysyt, onko mua mitään tietoa, matkulle paha sanoa. Oikeasti vittu vaikuttaa siltä, että Helsinki on kohta semmonen luotitanner, että vittu kaikki mikä liikkuu, niin ammuttaa. No. Vähän aika. Tää ei sitten lupaa näin hyvä. No ei vittu lupaa, tää nyt alkaa ihan oikeasti, tää on nyt niin... Niin just. Soitellaan. Mä ajattelin, että mitä vittu Kananen tekee täällä, että pinkki tukka. Mä pitää helvettiä. No se selviää kohta, miten sinipöksyt täällä tekee. Nää on eri sinipöksyjä kuin... Niin koska se on tapahtunut, että se on jyrännyt siellä Taipanilla niitä pyöriä tässä? Kattokas joku päivä kirjasta. Alle viikko. Alle viikko. On se tulla ylällä. Jossakin. Voin tarkistaa tuosta, se ei joku muu tarkista. Eipä soitan Tapio. No mä jututan sitä jossain kohti, että mikä vitu homma. Tapsa vanno, kun mä sitä jututin sitä asiasta, niin se vanno, että se auto ei ole ollut mahdollisesti mitenkään voi olla kenenkään muun käytössä. Turusen Tapio lostinta ei vastaa. Että tota... Se jää nyt vielä vähän epäselväksi, että voiko kaupungissa olla toinen ihan samalla värityksellä oleva kuin muu taipan. Siis se on niinku ruskea väriltään. Kyllä, kyllä, hiekan ruskea. Sisustasta en osaa sanoa. Mutta aivan muuten ulkokurvallisesti oli aivan samalla. No selvä. On pitänyt selvä. Että monesti kysyin sitä, että onko mahdollista, että se auto on jäänyt jossakin johonkin tallin ulkopuolelle tai jotain. Ei kuulemma ole. Ja se jäi nyt tuohon vähän niin kuin silleen vielä epäselväksi, että onko kaupungissa vielä mahdollisesti toista samanlaista autoa. Meidän pihalla. Joo, ja me sovittiin sitä, että tota, niin, silleen tehdä mitään sellaista, että mutta tällä se usutetaan mua. Tällä sitä niskaa asti. Se saatana itohippu, joka tähän vielä tulee, niin mä oon lauta. Niin saatana, tulleeko se tulta? Eikö sillä oli pinkki? Ei. Mitä se löi pesäpallomailalla päähän? Meikä. Ensin siis saanko päätä ja sitten löi pesäpallomailalla vielä. Sitten tuon burgeriukon tuonne eteenpäin hakkas vielä pesäpallomailalla.
Kuka hakkas burgeri uko? Onko sun upsarista hereillä? On sitäkin vaikka joo mitään vittu. Kämärän... Kuule mähän oikein. Mitäs tämä on vieressä ollut? Kämärän ne pystyy tämän nämä tuli ladolle. Mm. Teillä on kyllä aseet sinne esille, mutta haluaisin tehdä sinne juttuna. Avaimet silloin ei tule sisälle. Niin oli. No toistatko äsken? Elikkä kämärä haluaisi meidät tonne ladolle juttelle. Tähän se tulee. Se tulee. Joo, hetki. Vittu. Miksi ei ole tullut kerran? Kantaakohan se pysähtyä? Ei se usko. Kuka toi? Purusa äijäkö se? On se vitu Ville. Eikö, no, se joo, antakaa. Minä kannut purusa äijä. Antakaa tullu. No, Ville, mikä homma? Tää meni nyt ihan perseelle. No. No kyllä sä tiedät, että mä soitan aina kaikille suutani. Niin soitat. Me hakkasit kaksi jätkää pesäpallon mailalla. Miten niin kaksi jätkää? Yhtä mä löin, kun se yritti lyödä mua. Kuka? Se yksi tuolla tienreidys, kun se löi mua vai? Ei sua kerran. Niin se löikin, ja mä löin sitä kerran. Sä olet pesäpallomailalla. Mutta sä, tää peivesi sen, mutta kuitenkin tässä nyt tapahtui sillä tavalla, että nää yritit lyödä mua, niin eihän mä nyt tänne sun mukiin lyödä mua. Niin, mutta Ville, muista nyt se, että sieltä nyt on vähän semmosia niinku... Ketään ei pitäisi nostaa jalustalle, mutta sieltä on vähän semmosia isompien herrojen kanssa tekemisissä, että ne nyt ei hirveesti varmaan kahtele sitä sinun vittuulua. Joo, vaikka joo. Sinä ootkin tavallaan meidän maskotti tai jotain muuta, niin tota... Niin aina kannattaa muistaa se, että kelle vittuille ja milloin vittuille ja miten vittuille. No mä sille varoitin tuossa kerhoessa, että ei kannata ehkä nyt vittuilla justiin jatkuvaa vittu. Okei, hei, nyt okei. Hei, mä pesen sun auto, sun kaverin auto, ja sitten... Tiedättekö, se on just pesty? Ei sillä mitään väliä, käy siihen nyt joku vitu sulka on lentänyt päälle. Mä hoidan. Ei jesus. Se on ihan asiallinen kaveri loppujen lopuksi. Okei. Okay. Joo, oli todella lähellä, ettei sano ysimillisesti. Jouu. On se kyllä sillä ollut. Sillä. No mitä Kake haluaa, että me mennään ladolle? Nyt on kuulunut. Ihmistä taas mun aamainen. Miks ne ei... Mistä sulle viestin sitten? Miks ne ei voi tulla tänne? Mä en tiedä, kysy Vinsen. Okei, moi. Soita sinä kävelynä kysy, mutta ei se mun... Vinsetti, kerroksä, ketä täällä on? Minä sanoin. Mä sanoin niinku Tessinko, että te ootte tässä juttelemassa kans, mut niinku... Joo. Pausi mennä katsoa pihalle tuttua. No, ei tarvi, siellä on prossu. Siellä on muutama muutakin silmäparri kahtumassa sitä tilannetta, että mikä... Selvä. Moro. Miksi te ette kerralle voi tulla? Kun meillä on vittu sinisten kaappi tuumassa treidattu. No niin on meillä, niin on meilläkin. No ja ei täällä... me kehotais, kun jos ne ampuu tai jättää. Ei, mutta me voin sanoa, että tänne ne ei tuu ampua. Se on sen verran ukkoa sisällä, että vittu on niinku vittu itsesuojeluvasto on nollassa, jos ne tulee tänne tänä iltana ammuskelemaan. No onko te kai tällä pihalla jättää vahtia sitten? On pihalla, on vahtia. No vittu, me esimerkiksi... Tullaan siihen kerhoon ettei siihen toisella puolella tietä tai jotta. Joo, tulkkaa siihen joo. Ja sitten me sanon, tulkkaa vasta kävelkää sisälle, me sanon vahille, että ilmoittaa kun te olette täällä, niin vahittaa sen verran. Tai sitten tullaan takapiaan, mutta ei sisälle me kehota tulla, koska jos nyt rynnikköä tai jotta. Ei oo tulossa vittu rynnikköä, täällä on sen verran vittu äijää vittu sisällä, että sanotteko, että kun ammuu joka äijä ampuu laukkauksen, se on 30 laukkausta perkele. Ei nyt ihan mut melkein, mutta täällä on niin vitusti aseita ja ukkoja. Kyllä, kyllä hipo. No ne, jes. Niin, ilmoittele, kun ootte takapihalla, niin avataan ovi. Juu, no ne mua. Prossu, ootko kuullu? Oon kuullu. Me takapihalle, sinne tulee Kroven porukka kohta, niin lasken ne takaoveista sisälle. Ota se keskimmäinen takaove, eli mikä on keskellä kerho, niin siitä inessiin. Joo, mä en mene sinne. Jes. Niillä on Adami tos kiinni, niin katsotaan mitä nyt juttelee senkaan. Mitä mitä vittua, missä itäisen puolella? Itäinen puoli pohjoista. Itäinen puoli pohjoista, siis tossa... Niinkö vanhalla pohjoisen auton vieressä? Vanhalla pohjoisen auton vieressä, kuittiin. Joo, no niin. Siellä on nyt otettu vittu Kroven porukkaa kiinni sinisten toimesta ja... Onko? Ne on tossa itäisellä tuolla, siis tossa vanhan pajan puolella. Oja, onko teidän porukkaa kiinni? Aloja. Kuuleeko sä nyt paremmin? Kuulen. Näin mä. Okei, no
Ootteko te tietä siitä tästä Grobe-tilanteesta? Ollaan, ollaan. Joo, joo, soittivat just sen, moi. No niin, selvä. Victor pysyt täällä. Vittu, miksi me ei saa asettaa ees käteen? Me on pitää käydä. Käydä kädet ylhäällä. Ah, kiitti. Jaha, no mennäänkö sitten vai? Mennäänkö ihan oikein porukalla vittu jalkamarssiin vittu? Tuuko mä nyrkille? No tulee vaikka nyrkille, mennään vaikka jalkamarssiin tälle vittu. Askotti paikalla. Tää on nyt vittu joku tussari mulla. Tukke tukkeamaan tässä vähän se kummas. Jos vaan hakkaa päälle pohjaa. Mitä? Itäisellä, itäisellä vai? Tuolla isolla pensiksellä. Kipasepa saa allu niitä lippaita. No en mä nyt kehtaa lähteä kipasemaan tällä tavalla. Ota toi saatana lainaa sitten. Tuolla isolla pensiksellä ja... Tuolla takana, siellä oli valkoisia italle. Tos ne tulee. Niin. Tos ne tulee. Mitä vittu tää nyt voi hampua? Ja heti vittu meikälän. Näin. Näin. Kipassa sinisten kanssa. En mä tiedä kuka rupesi ekana ampumaan, mutta ei se nyt sinällään on niinku...